Terve. Eli no niin, nyt se on aika varsinaisen tämän kuun kanavasuosituksen aika, siis YouTube-kanavasuosituksen aika. Tämä on se virallinen video. Eli nyt on sitten todella pieni kanava. Kanavalla on kokonaista 25 tilaajaa. Te odotitte, että mä sanoisin 1000, mutta ei, sillä todellakin on 25 tilaajaa. Kanavan nimi on BTL, Behind the Lens. Siellä on savusukellusta ja kaikkea muuta. Tän tällaista säätämistä. Eli Niin. Sinne nyt edes jotenkin vähän suht säännöllisesti näyttää video ei tulevan, niin Mut linkki löytyy kuvauksesta, menkää tsiikaamaan toi kanava, tilatkaa jos tykkäätte. Jos ette tykkää, niin älkää tilatko. Tai tilatkaa silti. Mistä minä tiedän? Ei teistä katsojista ikinä tiedä. Mut kiitos kun katsoit. Se on morjes.